Tervetuloa Ritsinukkaan. Tässä ohjelmassa kerromme teille pieniä vinkkejä siitä, että miten voi säästää näinä vaikeina laman aikoina. Aivan. Lähdemme liikkeelle niinkin helposta asiasta kuin kaupassa käynti. Kauppahan on yleisesti ottaen joka miehen raharako, joten voiko siellä edes säästää? Ihan ensimmäisenä. Tee ostoslista. Se estää helposti ja tehokkaasti heräteostosten tekemisen ja ei kulu niin paljon aikaa kaupassa käynnistä miettien mitä pitää ostaa. Toiseksi, älä mene nälkäisenä kauppaan. Hyvä neuvo on myös maksaa käteisellä, koska silloin sä rahakulut eet sä taatetaan. Joo, samalla mennään. Toiseksi, älä mene nälkäisenä kauppaan. Myös hyvä neuvo on maksaa käteisellä. Näin näet rahankulutuksesi paremmin ja aina mieti, mitä ostat. Okay. Tämä hetki on varmasti kaikille tuttu. Se, kun tällaisesta tuupista ei tule enää yhtään mitään. Yleisesti heittäisi tämän roskiin, mutta älkää tehkö tätä. Sen sijaan ottakaa sakset ja leikatkaa tuubi kahtia. Sisältä löytyy vielä paljon käyttökelpoista tahnaa. Sama temppu tepsii myös esimerkiksi shampoo-pullojen kanssa. Tässä oli tämänkertainen ohjelmamme. Voit lähettää omia vinkkejäsi tai jopa videoita vinkkeistäsi ohjelman Facebook-sivuille. Nähdään taas! Hei!